Erittäin mukavaa torstai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Sielläpä olisi taas, kuulkaas, melko kutkuttava tilanne pöntön puolella. Nimittäin tuplamuutos, muistaakseni 60 sentin betsi, garka, balanssi taitaa olla joku 6-17 euroa jäljellä. Nyt on mahdollisuudet vaikka ja mihinkä. Tänne näin. Kyllä, tuplamuutos. 17 euroa 61 senttiä, tuplamuutos ja karka. Nyt pinkkejä. Vihreitä pinkkejä jotakin. Hetkinen. Onko tässä? Ei, olisiko tässä ollut? Vihreät vielä jää. Voi rähmä. Jos sieltä. Naps. No niin, vihreät nyt kähti. Se on tämmönen käänteinen juttu. Kun minä sanoin, että voi rähmä, niin silloin ne tulee. Kyllä. Ei jumaliste. Tässä kuussa niin joka depo melkein. Voisi sanoa, että 90% talletuksista, niin kyllä sieltä on jotakin sitten kotiinkin päin tullut. Joo. Sieltä taas semmonen pienen pieni mukava pommi. Ei enää nyt mitään mahdottomia ole, mutta tämmöisille panoksille kumminkin, niin kyllä, maistuu. Otetaanpas tuosta muutamat tarkistus spinneroiset back to back karkat. Ei oo tulossa. Ei oo. Tää nyt vaikuttais olevan silleen suht koht lämpöisenä kuitenkin. Koko ajan tässä jotakin tapahtuu. Harmi vaan, että tää nyt on väärin. Tää pitäis tämä saada kaiva pikkupunaista ylös. Hyvä. Erittäin hyvä. Hyvä. Jaksaa. Ai. Tiputa oranssia nyt tähän näin. Lisää. Siitä on yksi voitto tulossa. Hyvä. Kaksi. Yes. Todella hyvä. Pinkkejä. Kattokaa sinistä onko. Karka on tulessa, kuulkaas nytten. Ja sieltä vielä karka päälle. Harmi, että pinkit lähtee nyt kyllä. Siis tää on ihan sik. Ja totta kai siihen päälle. Ja sieltä lähtee viimeisetkin pinkit ja vihreät lähtee ja kaikki lähtee. Tuo oli kyllä aika eeppinen. Ei kovin pitkään keretty edellisen karkan jäljiltä pyöritellä. Näin ne hommat toimii. Silloin kun ne toimii oikeesti. Kyllä. I'll take it. Täytyy todeta, karka on todellakin tulessa. Kyllä ne tilanteet muuttuu aika äkkiä. Siellä voi olla 2 euroa, siellä voi olla 17 euroa. Muutaman minuutin päästä, niin siellä on melkein 500 euroa. Näin ne hommat toimivat. Kyllä. Hyvä. Siitä vielä. Ui, noitahan tulee paljon. 21 symbolia. Heittämällä yli 50. Ylös tiputapa tähän nyt tämmöstä 69. Siitä tulee noin. Tuosta noin. Hyvä. Aika lähelle ponaaria. Tähän näin. Ai. Voi. Ei. Varma.
toista. Eikö riittäis? Kyllä. Mutta. No. 100x karkaa aina 100x. Mutta tuo alku kyllä näytti aika eeppiselle. Joo, nämä karka jutut on kyllä niin semmosia Kyllä maistuu. Karka kikaantuu. Pitäisköhän kokeilla tota karka kakkosta myöskin. Täytyyhän sekin käydä kopaasemassa. Ihan hyvin nyt kyllä rullaa. Tää on vähän niinku toisinto, uusinta. Oliko se nyt viime vai toissa syksy, alkutalvi? Siinä oli semmonen 3 kuukautta. Ihan ei mitään järkeä. Aivan niinku tolkutonta toukoa. Semmonen olisi ollut 3 kuukautta. Huijakka takata. Mutta käydäänpäs kopasemassa, katsotaan tämä aikaa lähteeksi taas buildaamaan. Ja käydään katto toi. Karka kakkonen. Suuntaan. Joo, sitten kuulkaas React Tools 2. Tänne näin eurolla. Ja ei kun let's go. Nopeasti ne tilanteet sitten muuttuu, kun ne on muuttuakseen, sanotaanko näin. 17 €. Paljonko se oli kello? Olisiko tästä 10 minuuttia takaperin? 15 minuuttia. Ja nyt reset. Kyllä. No. Vasemmalle sinne pikku keltaista. Hyvä. Ja nyt sille, että ne menee vierekkäin, mutta ne ei konnektaa. Ei noin, vaan vierekkäin. Ei tolleen kulmittain, vaan vierekkäin. Sille olisi tyhjentynyt nimittäin koko ruutu. Ja tossa vaiheessa, kun noin pitkällä oli täällä nämä tolpat jo menossa, niin melko varma bonuspeli olisi ollut. Melko varma bonaari. Mut joo, kyllä mä ton 5 hunttia nyt otan pois. Näin ikkäästi. Jos mä aloitan sen puhelinta myöskin katselen, niin meinasin ajatus katketa vähän. Niin, mä ton 5 hunttia nyt kyllä otan pois. Katsotaanpa tämä lähteekö minnekin suuntaan menemään. Lisää vaeltaja tarvittais. Vaeltaja lisää, kiitos. Ei tule enää vointia lisää. Ja täytyypä sitten kokeilla vaikkapa viikon loppuna. Mun täytyy nimittäin tässä muutenkin lähteä liikenteeseen, niin joo, kokeillaan vaikka viikon loppuna sitten. Milläpä tuulella ne gameet on. Niin. Näin tällä kertaa. Pitäisikö tähänkin laittaa otsikoksi, että nyt kävi näin, part 6 miljardia.
positiivisesti nyt kävi näin. Jep. Mutta hei, alle 20 oli saldo. 15 minuuttia takaperin, parikymmentä minuuttia, mitä siellä nyt on. Nyt on 500. Näin ne hommat toimii. Kiitoksia kaikille ja palataanpa viikonloppuna asiaan uudelleen.